Tervetuloa Mieli ja hormonit johdannon pariin. Tämä on kaksiosainen 1- ja 2-osioon sisältyvä videosarja, jossa käsitellään sitä, että miten naisen kuukautiskierron eri vaiheiden aikana muuntuvat hormonit vaikuttaa meidän mielen toimintaan, kuten välittäjäaineisiin ja myös meidän aivojen rakenteisiin ja sillä tavalla meidän vireystilaan, jaksamiseen ja mielentilaan. Lähdetään ensimmäisenä liikkeelle siitä, että maailmanlaajuisesti mielenterveyshäiriöt on hyvin yleisiä. Joka 7. ihminen maailmassa elää jonkinasteisen mielenterveyden tai päihdehäiriön kanssa. Ja kun katsotaan sukupuolten välisiä eroja, niin naiset sairastuvat useammin kuin miehet ja masennus- ja ahdistuneisuushäiriöt on yleisempiä naisilla. Joka 3. nainen sairastuu masennukseen elämänsä aikana, missä puolestaan sama lukema miehillä on 1/5. Ja eikö se ole mielenkiintoista, että naiset on useimmiten niitä, jotka panostaa enemmän ravintoon, liikkumiseen ja elämäntapoihinsa ja pyrkimykseen siitä, että he pitävät hyvää huolta itsestänsä, mutta miksi sitten kuitenkin naiset on niitä, jotka sairastuu useammin mielenterveyden häiriöihin? Yksi tekijä, joka voi selittää näitä sukupuolten välisiä eroja mielenterveydessä, voi johtua osaltaan biologiasta. Ja biologian puolelta taas siitä, että millä tavalla meidän elämäntavat ei välttämättä tue meidän hormonitoimintaa naisina, meidän sykliä. Nimittäin naisten kuukautiskierron mukaisen hormonien, kuten estrogeeni- ja progesteronitasojen vaihtelut vaikuttavat suoraan aivojen välittäjäaineisiin, kuten serotoniiniin ja dopamiiniin, ja sitä kautta mielialaan, uneen ja energiatasoihin. Kirjoitin tämän oppaan siis sen takia, että uskon, että hormonien ja mielen yhteydestä ei vieläkään puhuta tarpeeksi, vaikka elämme aikaa, jolloin mielenterveyden teemoja käsitellään enemmän kuin koskaan. Puhutaan jopa mielenterveyden häiriöiden epidemiasta. Ja on tärkeää, että opimme erottamaan normaalit kiertoon kuuluvat tunnetilojen ja vireyden vaihtelut sellaisista muutoksista, jotka viittavat sairauteen. Siitä syystä, että naiset voivat väärin diagnosoida tai analysoida omia tunnetilojaan ja vireystilamuutoksiaan, jopa tulla väärin diagnosoiduksi näiden muutoksien perusteella. Moni nainen on varmasti pysähtynyt miettimään, että miksi tunnen oloni yhdellä viikolla luovaksi ja idearikkaaksi, rohkeaksi ja sosiaaliseksi, ja seuraavalla viikolla vetäytyneeksi, epävarmaksi tai väsyneeksi. Nämä muutokset eivät ole ailahtelevuutta tai mielen heikkoutta, vaan osa naisen luonnollista hormonaalista rytmiä. Kuukautiskierron mukana muuttuvat hormonit vaikuttavat merkittävästi mieleemme, aivan kuten vuorokauden valo ja pimeä vaikuttavat vireystilaamme. Tuossa jäikin alussa varmaan kertomatta, että olen Monika Ojala, tosiaan Syklynäinen ry:n perustaja ja tämän oppaan kirjoittaja. Olen käynyt perusopinnot psykologiasta ja olen myös naisten hormonitoiminnan asiantuntija. Ja mulla on taustaa myös liikunta-alan puolelta. Ja minäkin kärsin vuosia erilaisista mielialaoireista. Oireet kuitenkin näyttivät tulevan ja menevän, eikä kukaan koskaan kysynyt terveydenhuollon puolella, että ovatko oireesi, Monika, syklisiä. Toistuvatko ne aina tiettyyn aikaan kuukaudesta? Ja vasta useita vuosia myöhemmin havaitsin, että oireeni ovat selkeästi syklisiä. Oireeni ilmenevät aina luteaalivaiheessa ja tuntui kuin olisin saanut oman persoonani takaisin heti kuukautisen saapuessa. Eli itse koen suuria vireystilan muutoksia, väsymystä aina luteaalivaiheessa ja myös kognition muutoksia, niin kaikki nämä oireeni ovat olleet aina syklisiä, mutta kukaan sitä ei koskaan osannut kysyä tuolla terveydenhuollon puolella. Ikävä kyllä tosiaan on, että julkisen terveydenhuollon ymmärrys esimerkiksi PMDD:n kaltaisista häiriöistä ja muista hormonaalisista häiriöistä on hyvin rajallinen.
Onneni on, että olen loputtoman utelias ja olen lukenut paljon psykologian, liikunta- ja ravitsemustieteen kirjoja ja syventynyt naisen hormonitoimintaan, jonka seurauksena löysin vihdoin vastauksen oman etsintäni seurauksena. Tämä on kyllä ikävä kyllä monen itseni ja monen muun hormonaalisen häiriöstä kärsivän kohtalo, että julkinen terveydenhuolto ei ymmärrä niinkään hormonaalisia häiriöitä ja naisten sairauksia. Ja on myös ikävän yleistä, että todella moni nainen saa usein vääriä diagnooseja ennen kuin vihdoin tajuaa häiriön olevan juurisyiltään hormonaalinen. Tämän Mieli ja hormonit oppaan, ladattavan oppaan ja videosarjan tarkoitus on auttaa sinua ymmärtämään omaa mieltäsi paremmin, niin että opit tunnistamaan kiertosi vaiheet ja ymmärtämään, miten kuukautiskierron vaiheisiin kuuluvat erilaiset hormonit ja niiden muutokset ohjaavat tunteitamme, ajatuksiamme ja energiaamme. Haluan, että tämä videosarja ja liitteenä ladattava opas toimivat sinulle sekä tiedonlähteenä että jonkinlaisena henkisenä oppaana. Moni nainen kantaa syklisiä oireitaan hiljaa tai jopa häpeillen, joskus jopa epäillen itseään ja mielenterveyttään. Kuten itse kuvailin, niin mulle itsellenikin tuntuu, että mulla on 2 persoonaa aina kuukautiskierron eri vaiheissa. Että on ensin se hyvän vaiheen Monika, joka on täynnä energiaa follikulaarivaiheessa, ovulaatiovaiheessa. Ja sitten on taas se luteaalivaiheen Monika, joka on paljon väsyneempi ja vähempi energisempi. Ja kyllä on kauan kestänyt, että olen itse löytänyt näihin omiin oloihin vastauksia, oppinut ymmärtämään, että eihän minussa ole mitään vikaa, vaan minä olen syklinen nainen. Ja toivon, että tämän oppaan äärellä löydät uudenlaista selkeyttä, lempeyttä, itsemyötätuntoa ja ennen kaikkea ymmärrystä omaa biologiaasi kohtaan ja oivallat, ettet ole yksin. Toivon siis, että tämän oppaan avulla opit ymmärtämään itseäsi sykliseen muutoksiesi kautta ja löydät elämäntapoja käsittelevästä oppaasta hoitokeinoja, joiden avulla sinun tutkimusmatkasi ei tarvitse olla yhtä pitkä ja vaivalloinen kuin minun, ja löydät oireisiisi helpotusta, jos niistä kärsit. Sillä ansaitset voida hyvin syklisi jokaisessa vaiheessa, ihana syklinen nainen. Kiitos kuuntelusta ja tervetuloa jatkamaan video 1-osion pariin. Sen löydät täältä meidän sivuilta.